videopeli. Nyt paljon mulla on vielä aika. Missä se lukee? Voisin pelaa jonkun vitu puoli tuntia sitä vitu getting, vanha kunnon getting over ittiä. Sitten mä pelaan sen vitu, mikä vitu radio stationi. Milloin? Mä en ole hetken vissiin getting over ittiä pelannut, kun se on multa Steamin etusivulla. Ratiopeli. Mä meinasin semmonen new game. Oma onkin aika pitkällä, eikö ei mun vittu edes näy sen pelikuva. Miksi se näet tossa? Noi. Ja nyt kelpa. Mä en tiedä kuinka mä uskallan pelaa tätä, että mä sitten pelaa se vitun radiopelin läpi. En mä. Mä nyt vähän suunnittelin vaan, että alun perin mulla olisi pitänyt ehkä tähän kohtaan jäädä enemmän aikaa, kun mä mulla kestisin vitun Sonicissa niin vitun kauan, mut kyllä mä nyt saan vaan pelaa tätä jonkun puoli tuntia tässä, niin se varmaan menee jossain 10 minuutissa vitun radiopeli läpi, ei vitun 10 minuutissa, ehkä tunnissa enemmänkin. Niin nyt on, osaanko mä se jotenkin? Noin. Mä teen tässä tohon. Vittu ku taipu. Miten vittu sen messit? Noi. Mä oon vähän kunnon speedrun, niin onks mä kuin jumala? Joo. Eiku vittu, tää olikin kunnon skippitaktiikka. Onko mulla on senssi muuten varmaan vittuilla? Eikö miten, eikö mä pelasin viimeksi tätä silmät kiinni? Se oli sitä ennen kuin mä pelasin ohjaamalla. Käsikyllä nyt ainakin alkaa vissi olla toipunut jo siitä Sonicista. En mä ainakaan tuskaa tunne enää.
Pääsenkö mä kokeile uutta ennätystä melkein heti? Niin olisiko sitä nyt, milloin mä silloin alun perin piisin ekan 12H-striimi? Oli vissii viime vuoden heinäkuussa. Niin on, ja silloin mä pelasin tätä ekaa kertaa siinä, niin onhan siitä on niinku joku 14 kuukautta, mä en niinku vittu edennyt senttiäkään. Vittu hyvä. Ehkä mä nyt eten. Näyttää ainakaan aika hyvältä. Tähän asti näytti ihan hyvältä. Mä luulen, että Sonic oli muuttanut mun kättä nyt. Mä oon ihan ammattilainen. Vittu jep. Se on tosi, jos tos kusees kerrankin, niin ei tosta niinku voi comebackkeä. Tosta pitää mennä alas asti oikeesti. No nyt se alamäki alkoi. Meni niin hyvin tähän asti. No. Perse kävi siellä Ipanan naamalla. Voi kyrpä. Tästä nyt pääsit, niin kyllä sit pääsin ainakin yrittää sitä kinkkistä kohtaa uudesta. Jos tästä pääs, no hyvin pääs. Oh, toi näytti ihan niinku mä olisin suunnitellut ton tai jotain. Enkä vaan heiluttanut hiirtä niinku yleensä. Nyt se vähän näyttää siltä, että vaan heiluta hiirtä. Mitä tässä nyt niinku tapahtuu? Vittu toi katto aivan liian lähellä. Aina edes. Pöntöstä puhumattakaan. Tääkö meni tääkin kohta niin huonosti, että mä veikkaan, että tää menee vielä huonommin. Tää meni jotenkin niin helvetin smoothisti siinä äsken. Ainakin siihen asti, kunnes se ei mennyt enää smoothisti. No niin. Ei vittu mitään chanssi. Jos mä aina vaan pelata silleen joku minuutti per pelikerta, niin mä en ehkä alkaa trollaamaan siinä ajassa. Oh, no.
Joo, kyllä tuo senssi on vähän liian korkea, mutta nyt kun mä lasken sitä, niin mä valitan, että se on liian pieni. Ei ole sellaista täydellistä kohtaa sille oikein. Voisiko mitään? Noni. Mä taittelin tosta päästä. Ei no, oi vittu. Toi kyllä jäi niinku niin pienestä kiinni. Melkein putos. Vittu. Ei, nyt mä lähden taas kikkailemaan. Ja sitten sieltä suoraan kivasti takaisin alkuun. Toi kyllä sattuu kaikista eniten, kun putoaa vaan tolleen smoothisti. Eikä sen takia, kun vähän itse tunaroi, kun mä vaan tunaroin. Meneekö sen vittu siitä? Eikö miten, mihin tässä pitää? Eikö niin tässä tuohon kannattaa mennä tuohon kiven päälle? Miten siihen pääsi sille söpösti? Ei nyt tuo aina näin. No vitut. Vittu mä, no nyt se meni sen kiven päälle, just kun oli luovuttamus. En mä nyt vieläkään osaa sanoa, että onks toi liian korkealla vai liian pienellä toi sens. Vähän siinä rajoilla. Mites se kimpoile? Tää on jotenkin sille yllättäen vaikea kohta, vaikka tän pitäis olla aika simppä. Nytkin mä lennän alasta. Pikku pränkki. No, tosta kohdasta pääsee, niin tästä ei melkein voi enää pudota. Paitsi jos on aivan paska niinku minä.
Voi helvetti. En nyt taas alkaa kikkailut. Ei pysty menemään vaan silleen smoothista. Tään kikkailee päin vittua, niin sitten seuraavakin kohta menee päin vittua, kun mä en ole vielä takaisin siinä mielentilassa, että mä voisin pelaa tosissaan. Vittu. Mä en pääse tästä taas mihinkään. Ei saa otetta mistään. Mä just puhuin, että tosta ei oikein enää voit pudota, paitsi jos on ihan paska. Heti putos. Klassikko. Sitten vielä 10 minuuttia pelaa, sitten menee, on minuutti 20, menee sitä radio stationia. Jos siitä jää aikaa, niin me pelaa Miina Haravaa loppua. Kyllä hyvältä näyt. Päästäisikö vielä edes kerran yrittämään sitä ikonista hyppyä? Nyt vahvasti siltä näyttää, jos ei nyt kovin paljon ole meidän vituiksi. Liian lähellä omaa maku. Tuntuu, että mä heitän itteni ihan näillä näppäimillä alas. Ei vittu, mä haluaisin tähän silleen suoraan, enkä tälleen vinos. Noniin. Heitinkö mä itteni sen vitu auton yli? Ja nyt mä oon niinku oikeestaan ihan peli alussa. Mä en tiedä, että se voi kuolla. Kaikkea uutta sitä oppii tällä pohjalla. No niin, aloitetaan tässä uusi playthrough nopeen. Oli niin helppo toi aikaisempi New Game Plussa lähteen. No kun toivottavasti Radio Stationissa on niinku joissain niissä vitun äijän peleissä on se, kun niissä ei oikein kunnolla settinge. Ne on niin vitu huonosti optimoitu, ne vittu pyörii vittu. Vie niinku näytön ohjaamista varmaan kuin vitun 80%
Se vissi on aika uusi se radio station, niin se vissi, siinä on varmaan hyvät asetukset. Mä käynnistin sen vaan kerran ja sit mä sammutin sen heti. Ei silleen pahemmin tullut. Mä vaan katoinkaan mä sit jopa niitä asetuksia. Mä en tiedä miksi muuten mä olisin sen käynnistänyt. Niin ne on kaikki vähän semmosia Bitcoin minerit. Se on jotain niitä on aika vaikea pelatakin, kun iso on se... Tai varsinkin striimata, kun ne käyttää niin vitusti niitä resursseja. Kun niissä ei ole minkälaisia asetuksia, että vois laittaa jotain pienemmälle jotain grafiikoita tai jotain. No, tää oli kyllä tosi hyvä Getting Over It-sessio. Pääsin muun muassa en vittu minnekään taas vaihteeksi. Mene vittu siihen. Nyt vedetään vielä hullu speedrun, niin hyvin kerkee siihen samaan kohtaan. Tästä mä jostain vissiin aloitin tänään. Mä en tiedä, mihin pitää mä olin jättänyt niin outoa kohtaa viimeksi. Mä niinku spawnasin ja vaan tohon taivaalle. Miten mä nyt vittu ekalla yrityksellä livahan siitä raosta? Oh, no niin, joo. Vitut. Oho, nyt lähti noin. Se oli mun mielestä tosi hyvä ja hauska.